Okay, guys. Going to ride now. Yeah, here's some kirputori at the yard. We are supposed to leave at 10 a.m. It's currently 9:56, so 4 minutes. 4 minutes time we're going to leave. Ait. Okay. Hop in the Raptor. Currently we are in the Raptor. Going to Subway bike park. And here we got our bike park expert, Some Bossi. Been around New Zealand with the bike park all over the world, Mr. Worldwide. Huge crash. Oho! Nyt on Huge. Hazard. Huge crash. Oh shit. On muuten aika. Mitä siinä on käynyt? Siinä on menty vittu. Onko se vetänyt? Oho! On näin. Se on muuten tapahtunut vielä ihan just, koska... Day in life with Tarmo Ryynänen. Mitä jättä tuosta? Drinking Monster. Siis tässä on kaikki mitä urheilijat tarvii treenipäivää. Ait. Hiilareita, Ait. suolaa ja rasvaa. Siis näille jos ei pyörä kulje, niin ei kuule millään. Ok. Mitäs nyt? Unpacking. Mitä muuta? No sit me ostettiin vähän leibu. Kanapatonkin tästä saa vielä protein. Noissa ei hirveästi proteiini, tästä saa protein. Ait. Mut proteiini on tärkeämpi jälkeen. Suorituksen aikana vaan carbs. Oli siellä niinku jotain kunnollista. Näissä on banaani. Joo, meillä on banaani. Yes. Sitten tossa on yksi Verstappen. Yes. Sitten on noodles and chicken. Oh shit, vittu jättä meinaa syödä paljon. No mitä meillä on 8 hour training day tänään. 1k calories per hour. So 1k calories an hour. 8,000 calories. Total consumption 13,000 calories. Ihan patia. Ihan. Subway bike park. Oh. Ja on aina maksiksi. Angle. No vedä sama peräs. Uudet renkaat. No voi jumalauta. Oh hell yeah mate. Yeah! Woo! Whoop! Niin vitun tyhmä video. Hei! Bring on the Gauge. Get away from the bicycle. Get away from the evidence. This is a crime scene. Oh snap! Oh snap! Jail time. Maksatko takuut? Joo, pistähän vaan. Joo, mä laitan 2,5. Oliko ne vähän härski? Oli aika hyviä nuolasuja, meni sinne ihan permi yläosaan asti, että kyllä. Vaikka oli vähän Mä kuuntelin kyllä, että niinku hyvin rätis siellä takana. Tolla takarenkalla oli nälkä. En sieltä vetänyt silleen niinku... Joo, ei mä olin silleen, tiedät sä istuu silleen näin. That's on tape. Toi tulee video. Meillä on saman värit jäädäkin kuin Samulla. Me voisin mennä ihan hyvin niin. Paljon Samu Ormolle miinusauraa tosta setupista. 2 million.
Noniin. Come on, man! Ush. Tota hajupakeen, se oli someboss. Kuka haisee ihan oikeesti? Tulla haistaa meidän perästä, niin se tulee. Kuka tää haisuli on? Samu haisee. Hyi, nyt on kyllä paha. Kuka jää nyt kiinni? Se on Samu. Can you beat a mittamies? Nupist Akseli. 73. 73, mitä? Varmaan jatka pystyy ajaa tollasen setupilla. Mitä vittu? 74,5. Mitä vittu? Aika nolla. That's sketchy. Kato mitä... Paljon se on? Mitä sä sanot? On the money. Toi on skitso. Mitä? Wow! Ei vai! Let's hit it. Pistä. Mikä toi toinen on? Kato kun se niinku... Täytyy lusikka himalla niin. Monet tossa oli. Yeah, mate!
how to maintain your bike. WD-40, wash, sunscreen, wipe, water. Mitä toi on? Hairspray maybe. Paskat nää. Joo, mä oon nyt kuvaille. Käytiin vähän pesset tosta Jygiin, nyt on puhtaat fillarit. Tarmo veti kyllä rage quitin ja silloin paskanen pyörää edelleen tuolla. Let's go. Offroading. Offroading. Se on joku Enskavaara. Tultiin shutlaa. Mikä tää tulisi ihan hyvä shooter trackia nopea. Vitu onko? Asiaa. Tekis mieli ajaa pyöräillä tänne. Vähän paskaa olisi nyt kyllä vetää. Safari olisi kirjaimellisesti safari. Tää on kyllä ihan race. Couple in the man, couple in the man, couple in the man.